Ja oikein patretta tänne Yoshi's Crafted World Pallon parin osaan 6, jossa viime kerralla meille avautuu tää peli erittäin paljon. Tuli tässä melkein niinku open world peli, kun päästään niinku ikään kuin toiseen paikkaan, tai saatiin viimeisessä tosta niinku täältä ensimmäinen toi Sunstone Gemi kerättyä. Ja tota, tässä osassa jatketaan täällä kenttiä, mutta ennen kuin mennään jatkamaan, niin nyt kun ollaan eka timantti saatu, niin ollaan saatu suht koht hyvä kuva tästä pelistä jo, niin ajattelin testata, että kummonen Amiibo-supportti tässä pelissä on. Niin mä oon nyt kerännyt tuohon viereeni hirveän kasan Amiiboja, kaikki mun Amiibot tuohon, niin testataan mitä jokainen niistä tekee. Ja tota, katsotaan, please touch the Amiibo. Okei, aloitetaan vaikka Shulkista. Tekeekö Shulkki mitään? Okei, se antoi meille Amiibo-boksin, eli se ei ilmeisesti tehnyt mitään. Eli ilmeisesti ne antaa samanlaisia kuin pukuja, tai kun Woolworthissa Amiibot antoi pukuja, niin ilmeisesti tässä se tekee, niin kuin, ne tekee samoja juttuja, mutta vaan niin kuin antanut kostyymejä, niin kuin, että, tai, niin kuin, että, tai kun Woolworthissa ne teki Yoshista erinäköisiä, niin tässä ne antaa eri noita niin kuin, kostyymejä juurikin. Kokeillaan seuraavaksi Bowser Junioria. No, sekään ei toimi, hitsi. Mitenkäs normaali Smash Bros. Yoshi Amiibo? Se antoi meille Yoshi-munan. Jee, yeah, cool. Sitten mulla on tää Fire Emblem Echoes Shadows of Valencian Collector's Editionissa. Onko se nyt Alm Amiibo tai Arm tai joku Alm se taisi olla. Mä veikkaan, että se ei toimi. Joo, ei. Ja sit se vastakappale toinen, mikä siinä paketissa tuli taisi olla Selika? Kelika, Selisa? Joo, ei sekään toimi yllättävää. Tai no ei oikeesti yllättävää. Rosalina saattaa toimia. Smash Bros. Amiibo Rosalina. No eipä toimi sekään. Woolworthissa Pokemon Amiibot ei toiminut ollenkaan, niin kokeillaan toimiko tässä Greninja. Ei toimi. Entäs Pit? Ei toimi. Fox? Ei toimi. Little Mac? Ei toimi. Donkey Kong? Nope. Bowser? Bowserista tulee. Cool. Tuo on Bowser Shelly. Peach? Peachistäkin tulee. Oi, se tulee niinku Peachy kruunu ja sit mekko. Oh my god, hieno. Ja tosiaan Peach ja Bowser oli noita Smash Bros. Versioita. Musta tuntuu, että ne saattaa toimia myös tota, noilla tota... Tää tulee samat puhun noista Super Mario Bros. Teemaisista Amiiboista, mutta mulla tosiaan, että ainakin Smash Bros. Amiibot toimii. Sitten Smash Bros. Diddy Kong. Ei toimi niinku Donkey Kongikaan. Nyt mulla on high hopes, koska Peach ja Bowser toimii, niin entäs Luigi? Kyllä, tulipa hieno, ja Luigi tosiaan kannassa tuosta Smash Brosista. Epäilen vahvasti, mutta kokeillaan tota, tota Animal Crossing Amiibo Festivalin Amiibo-kortteja, niin aloitetaan Stitchesistä. Ei. Ja eikä tuu mitään erikoistakaan, nekin on vaan noita perus Amiibo-laatikoita. Rousi, varmaan kanssa, joo. Entäs Goldi? Oho, pitääkö painaa tota? Joo, ei niistä tuu mitään. Jatketaan Amiibo Festival Animal Crossing-linjalla. Digby taisi olla tän nimi, tän Isabellin velin. No ei, mutta sitten kun Isabellista puhuttiin, niin mennäänpä sitten Isabelli kokeilemaan. Eipä sekään. Entäs Splatoon 1:stä Inkling Girl? Nope. Inkling Boy myös Splatoon 1:stä. Nope. Ja Splatoon 1:stä myöskin Inkling Squid. Ei. 100% varmuudella ei toimi myöskään Chibi Robo Amiibo. Jep. Ei yllätä. En usko, että tämäkään toimi, mutta olisi kyllä siisti, jos toimisi Wolflink ja Midna Amiibo. Joo, ei. Tämä veikkaan, kun kaikki muut Mario-hahmot on melkein toiminut, paitsi Bowser Jr. jostain kumman syystä, niin Toad. Jee, saatiin hieno Toad-puku. Onpa sillä hieno vatsa. Ja sitten vielä Super Mario, mutta tästä kokeillaan tätä Super Mario 30th Anniversary Amiibo, tätä Pixeli Mariota, ja niistä vielä noin Modern Colors. Tuleeko tästä perus Mario-puku? Kyllä, sitä tulee, jee! Yeah. Saatiin vielä sekin tosta. Ja sitten vielä kaksi mun lemppari Amiiboa, niin autetaan Pinkistä Yarn Yoshi Amiibosta. Yes, se tulee! Se on niin söpö! Ja sitten mun lemppari ehdottomasti maailman söpön Amiibo on Mega Yarn Yoshi Amiibo. Yeah! Paitsi että sit tuli vaan Green Yarn Yoshi, ei tullut Mega Yarn Yoshi. No, kuitenkin, että ilmeisesti on varmaan sama, mikä tulisi, jos ostaisi ihan ton Green Yarn Yoshin. Cool! Siinä oli meidän Amiibos, mitä saimme, ja saimme kyllä ihan hyvän määrän noita pukuja, mikä on kyllä kivaa. Mä en tiedä, että tästä saattaa olla lisää noita Amiibo-juttuja. Mä muistan, että ainakin Game Explain oli tehnyt jonkun Amiibo-videon, että jos kiinnostaa noin muut Amiibo-kostyymi, niin suosittelen käydä katsomassa ainakin sitten esimerkiksi ton Game Explain just Amiibo-videon. Itse en ollut sitä kattonut, eikä noille en ollut ollenkaan tietoinen, mitä kaikki Amiibo tässä on. Mut tosi söpäjä oli. Mennään sitten tota suoraan uuteen kenttään, joka on Montimole Bigon. Hauska punni. Ei, mulla jäi puku päälle.
jee, saatiin puku pois! Ja nyt meillä on tutorialiboksi pitkästä aikaa, ja tää on joku ilmeisesti minigame taas, tai tämmönen oma juttunsa. Defeat lots of Montimoles. Okei, pitää tappaa niitä sitten paljon. Ja 75, niin saadaan 3 tähteen, selvä. Siihen tähdetään, kun tää on autoscrolli, oh my god. Mä haluan, lasketaanko se, joku ei noin lasketaan myöskin, että se voi niinku joko munilla ampua, tai sitten varmaan joo nialastakin voi, että voi tappaa monella tapaa. Tämähän vaikuttaa ihan hauskalta ja suhtkot helpoltakin minipeliltä. Tuuppa tänne minun luokseni, kiitos, hei. Sut mun pitää ampua tolleen tänne taustalle, yeah. Mut se joo, no nyt mä itseasiassa näen, että tässä voi tulla vaikeampaa, koska pitää just tota ikään kuin noita taustoja käydä myöskin tota käydä ampumassa taustoja. Ilmapallo, hello! Oletpa sinä siellä, pääsinkö tonne enää mitenkään? Mä niinku just varmaan, joo, en mä saa sitä enää. Mä olis voinut hypätä siitä tästä platformista, minkä mä jo tosta murskaasin. Kyllä kyllä kiva, ethän sä mene takas sinne, esimerkiksi on hyvä, et jäät siihen mun otettavaksi. Ja sit sinä myös jäät sinne, ennen kuin sieltä tulee uusi meille. Ja sinä ei! No oikein sä nyt pystyt tappamaan, kyllä se on hyvä tietää, että ne pystyt tappamaan tuolla myöskin, että vaikka ne olis tuolla niinku juttujen takana, tai niinku tuolla kasassa, niin ne pystyy silti tappamaan, mikä on hyvä tietää. Ai! Pelottavaa kunnolla, kun toi meinaa sortua. Ja tää meinaa sortua myös. Ja se meinaa minut sorruttaa myös. Ja tippu meillä ilman pommituksia. Oi. Menes etsä siellä. Ihan varmaan joo, mä arvasin, että siellä on punaisia. Kuitenkin sen verran niinku salaisessa paikassa. Mutta mä oon aina unohdannut tässä pelissä. Mun mielestä Woolly Worldissä ei pystynyt nielaset taaksepäin, mikä tota sit hämmäsi mua aina hyvin suuresti. No, tuohon mä en nyt sit pysty ampumaan tota. Toivottavasti tää ei oo sellanen, että on pakko saatu kaikki kerättyä, että saa 75. Pakko ne tonne ampumaan, Ammu se hyvä! Toivottavasti se ei ollut punainen kolikko se yks, mikä missattiin sinne. Tähän meinaa melkein jopa vaikeeksi tää. Boom! Monti, antakaa mulle juttuja. Minä tarvitsen niitä hyvin paljon. Ja myös sinua tarvitsen, ja saat yrität olla siellä sneaky. Ammu se sinne, noin hyvä. Ja sit tota sinä, se ei suht, noin yksi suhtu tähtää sinne, noni. Miten mä saan noin? Koska sitten Josi kyllä tipahtaa sinne. Oh my god, okei, pakko tehdä noin, mut okei, se teki onneksi noin. Mä en toi oli iso montimyyrä, että ehkä tota, se olisi kyllä ehkä kannattanut tota käydä tappamassa sellainen. Tai siitä olisi varmaan saatu jotain ekstra pisteitä, veikkaisin. Mä kyllä kans veikkaa, että helpottaa, että niinku, et eka kerran kannattaa ehkä kerätä kaikki noin kollektiivit, että sitten tokalla kerralla yrittäisi tappamaan sen monia, että ehkä tota, se tota, ehkä on se tehty niin, että se on vähän vaikea mennä samaan noihin salapaikkoihin kerää kukkia, kun pitäisi noita yrittää tappaa. Okei, kun littaan taata, mutta jos varmaan sinne jään tonne alle. Joha, siellähän on monia myyriä siellä taustalla, mutta taas pitää kertaa vähän noita. Ainakin ne juoksee meidän tahdissa, mikä on hyvä. No vitsi, kun ei osu. Nyt tota, ampukaa sinne noin. Nyt se on taas tuo iso myyrä. Saaks sit, okei, sit saa jotain, mä en tiedä, saaks tuohon 5 tai jotain. Joo, 5 saa, okei, pakko tappaa niitä kyllä. Niistä saa, mut meillä on ihan pian melkein 75. Ihan pian melkein 75 täynnä. Tapetaan se yksi myyrä sieltä vielä. Tapetaan se yksi myyrä, menet tappi sinne hyvin paikkaan. No, ei kun se ei tähdään sinne. No, mene ammu sinne sit luokse. Vitsi, jos se nyt jää, no niin hyvä, saati se sentään. Huh, mä ajattelin, vitsi, jos se jää nyt yhdestä kiinni. Huh, mut yksi tuli ekstra, et ei se kyllä niinku lähelle mennyt. 76, yksi ekstra ja jää se yksi, kun sä oot alusta puuttumaan. Aika hyvin, kun sä otin noikin. Jotain punaisia meitä varmaan jäi. Toikin meni kyllä yllättävän lähelle toi satakolikkoa. Joo, neljä punaista jäi. Ja nyt meille aukesin tämä, että päästään valitsematta kumpaan suuntaan lähdemme seikkailemaan. Ja sulla on jotain tota, mitä sä haluat taas varmaan löydettäväksi. Origami Gardensista hän haluaa Fluttershine, please. Flipside on area where lots of flowers are blooming, tosta kenestä, minkä me vedettiin. Harmi, mä olisin voinut vetää sen niin kuin tästä etsiä sen nyt, kun me ollaan täällä menossa Flipsideen. Mutta tosiaan joo, mennään tekemään kaksi Poochipappi-kenttä 4,5 minuuttiin.
se on niin söpö. Ja sit kun se menee matalaksi, niin sit se tulee niinku tällainen Yoshi, ikään kuin tällainen kylpyankka. Ja sit se pystyy kävelemään tolleen, cuteness overload. Mutta otan varmuuden vuoksi alusta, koska tää on niin autoscrollikenttä, niin musta tuntuu, että se aika lähelle menee siihen 4.5 minuuttiin, mikä se vaaditaan, että me lähdetään tästä suoraan aktivoimaan toi tosta. Pucci, minä näen sinut, sä oot siellä takana. Tuutko sä sieltä jotenkin esille? Tuutko sä sieltä, kun siellä on Montimyra, mutta miten tota, se on toi, ja kun mun nyt sä lähtisit kävelemään myöskin, okei, okay? Jano. Saati se siitä, mä ajattelin, että meidän pitäisi niinku noi montit tosta ottaa alusta pois tieltä, mutta hyvin saati se sieltä takaa kuitenkin otettua. Pucci, you are there! Welcome, welcome! Ja sit noin myyrät ois oli jahtamassa sitä Puccia. Voi Pucci rakka, onneksi mä pelastin sut. Taas minä kuulin, se on jossain tuolla takana. Se on siellä! Sieltä sinä tulet! Jes, nyt on kaikki! Sitten vaan minuutti vielä aikaa päästä maaliin. Yeah! Ja jäi vielä hyvin ajoketky. Me oltais varmaan ehditty silloin ilman mitään uudesta aloittamistakin kyllä maaliin. Ja sitten mennään etsimään se viimeinen kukka vielä. Kalattui sen verran nopeasti, niin ajattelin sen takia ottaa tähän kenttään tämän ihmeen jonkun kalan. Mä en muista tämän kalan nimeä, mutta harmi, että se ei kuitenkaan scrolla tätä ruutua nopeampaa, niin me joudutaan nyt menemään tätä kenttää loppuun asia, että saadaan tallennettua toi meidän kukkatilanne. Siellä taustalla on tuollainen lahjapaketti. Okei, okay, kun siellä oli punainen kolikko, okei, okay, siistiä, cool. Miten mä oon noi kolikot missannut? Herra jes, mun nyt tarkin saatiin kaikki punaskoikot, niin että ei sentään, nyt ei haittaa niin paljon, että pitää jättää tästä hidasta autoscrolli-kenttää loppuun asti, että saatiin noin punaskoikotkin samalla kerättyä kaikki. Mut jos olisin tajunnut, että meni noin hyvin, niin mä olisin myöskin panostanut noihin sydämiin, nyt mä oon oikein kiinnostanut sydämeen, niin joudun vielä joskus ehkä tulemaan vetämään tämän kentän vielä kerran uudestaan. Nyt voidaan päättää, mihin kenttään mennään seuraavaksi, kumpi näyttää paremmalta, mennään tuonne ylempään, koska se vaatii vähemmän noita kukkia, eli musta tuntuu, että se niin kuin on se, että peli ajattelee, että se olisi niin kuin seuraamaa. Niin mennään to Dino Desert, eiku desert, ei kuitenkaan jälkiruoka. I'm wiped out jo 10, otappa siitä, mä on kyllä varaa kaikkeen. Ja avaa minulle pyramiidisi ja näytä minulle sielusi. En tiedä, miten se liittyy pyramiidiin, mutta ehkä se jotenkin liittyy. Thanks, that really puts a spring in my step. Ok. Saat taas tollanen perus springityyppi, joka sen kääntää. Jee, ui siellä on hieno tollanen luuranko. Mitä se meille tekee? Se ehkä se syö meidät. Ja sanoks muuten, kommentoiko se muuten jotain jännittävää näistä maista? Uff, it sure is hot here, be sure to hydrate. You ever built a castle out of sand? So impermanent. Okei, ilmeisesti ne kommentoi vähän noista maata, niin voidaan niillekin alkaa juttelemaan. Dino Smash! Melkein niinku Hulk Smash. Mut Yoshi Smash ei oo ihan yhtä tehokas kuin Dino Smash. En mä tiedä taas, mitä mä selitän. Jee, täällä ollaan. Tää on näyttää, toi hiakka näyttää niinku just sellaista, että niinku, tää on niinku, kun tästä on niinku mieleen just niinku tästä pelistä, niinku Micro Machines. Mitä tästä tulee meidän hattu? Mitä se tekee? Niinku just niinku se tuho kiviä. Micro Machines sä niinku, että niinku näyttäis, että joku ois niinku tää rakentanut jonnekin hiakkarannalle. Tai jotain sellaista, niinku, että tää on niin siistin näköistä. Niinku just sit toi kans, miten se niinku just tää, mikä se termi nyt on, toi fokus sitä, mikä ikinä onkaan, kun se just sumentaa taustatu, niin se näyttää kans niin hionulta. Ja tän kanssa meidän täytyy olla kyllä tän hatun kauhean varovainen, että niinku, että
mitä me tuhotaan ja mitä me tätä henkeä. Meidän pitää niinku tuhoa vähän niinku ylhäältä alaspäin, ettei me missata mitään systeemiä. Myöskin täytyy käydä tuhoamassa kaikki kivet, koska niitä kivien takana on juttuja. Ja siellä nähtiin tuossa heti alussa, että siellä on myöskin punaisia kolikoita voi olla näiden takana. Tai jos on punaisia kolikoita, niin saattaa myös olla hattuja. Eiku ei hattu, kuin kukki. Kaikki saika, että saa piikin takapuoleen, niin siitä saa kyllä oikein maittavat rokotteet. Kyllä, Josin piikistä. Tuo kuulostaa nyt, että Josi on joku hirveä huumeparoni niin nyt, että Josin piikistä ja Josi on kehittänyt oman huumensa. Voiko nyt, oikein nyt voi tehdä krampaa jotakin? Oi, meidän hattu jäi siihen! Tuo on siisti mekaniikka, että sit se hattu ei mahu kaikkea, niin sit se hattu jää niin kuin jonnekin välillä, tai saattaa jäädä. Pitääkö noin, meillä on sellainen. Voinko mä sitä jotenkin Crown Poundilla tai en pysty. Okei, että ilmeisesti se on joku vaan, se on meidän riesanamme koko loppuelämän ilmeisesti sitten. Pittyli, mut se varmaan pystyy satuttamaankin meitä, jos se meihin osuu. Oh no, pitääkö meidän tehdä tolla juttuja sellainen, kun, että toi vielä häiritseekin meitä. Pitäähän se tietenkin tehdä niin, okei. Okay. Eikö mä tätä tuon tuolla? Invincibility frameillä, ja sit sieltä vielä, jes, ehittiin, hyvä, jee! Yeah. Vähän ärsyttäessä siinä kyllä oli, mutta esimerkiksi et on minun varon sydämää. Kyllä kiitos, tarvitsen niitä erittäin paljon, kun ne juuri menetin ikävästi. Mä odotan sitä, että mä saan oma hattuni takaisin, mä voin tappaa tuonne kosta sille kaiken. Okei, uustamme, saisiko me jostain tankattu vähän munia ennen kuin me otetaan ton tekeminen? Se ehkä saattaa olla sellainen, että me kerätään noita, yleensä niissä, mihin me tarvitaan heittää munia, niin on joku niinku toi, just toi niinku semmonen munarefillaus juttu siinä vieressä, mut sit tällaisissa, missä pitää kerätä, niin niissä ei sit yleensä välttämättä oo semmoista. Et semmonen on ehkä ihan, tai se on hyvää game designia, kiitos Nintendo teille. Nyt mä pystyn, eiku mun pitää, toi, pitääks ton tulla niinku, hetken, mä pitääkö nyt ainakin mennä tonne ekana. Sit tuohon ne kaikki tossa tolle hienosti, ohoo! Tuppa tänne, poika, hienosti, sinne takaisin, ja nyt mä pystyn rauhassa keräämään noin hienosti. Tuppa tänne, poika tänne, hyvä poika. Ja nyt musta tulee kosta, ja Avengers tulee musta kuo, eiku, mä en pysty tappaa sitä. Mä ajattelin, että mä voisin tappaa sen, koska nyt mä oon niinku äitidinosaurus, tai isädinosaurus, en tiedä kumpi, mutta jompikumpi. Mut noin mä en pysty tämän kanssa syödä, mikä on tosi harmi, mutta ainakin voin tappaa sitä noin. Tuolla taustalla mä näen, siellä on joku mystinen tollanen. Jäädän tähän, tässä me pystytään varmaan. Eiku me tarvitaan. Me ei pystytä ampua munakaan tämän kanssa. Onko toi tossa joku tommonen kimalteleva ihminen systeemi? Voitaks mä tää hattu jättää tänne jonnekin niinku hetkeksi aikaa? Joo, tohon me voitin se jättää. Okei, hieno putsite systeemi, niin pitää tollekin tehdä juttuja. Mut se ei silti, se ei silti niinku tehny mitään. Toi on niinku ihan selvä joku juttu. Ei toi voi olla vaan joku niinku sydeemi. No, nähdään sitten, jos mistä on joku kukka, niin sit se on varmaan siellä. Josi tulee kylään, Josi tappaa teidät kaikkiin. Josi ei kiinnosta ollenkaan teidän elämää ja teidän perheen, mitkä Josi nyt jättää yksinäisyyteen. Josi vaan haluaa kerätä kaikki kukat ja sun muut. No okei, ainakaan kukkaa meidän missattu siihen mysteerikohtaan. Bum bum bum. Pam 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 pam. Yeah. Pam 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 pam. Jo sieltä meille tuli vielä punaisiakin kolikoita. Punaisia kolikoita. Ilmahyökkäys. Ja sit sulla on yksi mystinen tollanen, minkä haluan. Onpa siinä söpö tollanen puro hiekkalaat. Tai niinku aavikolla. Siistiä. Tos me nyt varmaan räätkänsäkin näitä. Joo, sä räätät näitä kanssa. Mut ilmeisesti se ei sit mihinkään muualle vienyt, mutta kun tossa oli noin parit punaiset kolikot. Selvä, hyvät, saatiin siitä kaikki. Boom. Yeah. Tää menee hyntäkenttä. Mä kyllä uskon, että tästä tullaan saamaan kaikki. Onks tässä jotain sellaista? Ei. Hyvä. Boom. Okei. Okay. Boom. Mennään pikkuhiljaa. Mä voisin varmaan toimia niinkin, että jos mä painan pohjassa, niin se niinku suoraan Grand Pounder tänne pohjalle. Mutta mä haluan mennä pikkuhiljaa, koska jos pelit tuntien, niin he kyllä saattaa piilottaa jotain jännittävää tollasiin paikkoihin. Tupakaan ne räjättämään se. Yeah! Mut siinä käy mitään salasta. Heh.
Mä nyt tota räjäytä kuule yhtään turhia nytten. Mä voin tulla tuhoamaan nämä vielä katsomaan, että just tänne jotain. Meille jää jotain ystävällistä. Se meni vähän turhan tiukalle. Onneksi Joshi kyllä kykenee hoitamaan homman. Voi vitsi, jos mä nyt missin tuolla. Okei. Ei! Nyt on siitä ylös. Jes, hyvä. Päästy tänne vielä. Vieksä mut jonnekin jännittävän paikkaan. Okei, jes. Me saadaan vaan kukki, koska me nyt yeah! Mut käydään vielä tuhomassa nää täältä loppuun katsomassa, että josko jotain vielä jäi, koska koskaan ei tiedä, mitä tänne saattaa jäädä. Mut joo, nyt me niinku tästä tilanteessa varmaan enää saada sitä kukkaan. Joo, ei. Hyvin pelattu. Bravo. Täydellisesti tehty kenttä. Tämä ei nyt täydellisesti, koska me ei saatu kaikki punasikolikoita, mut hieno. Hieno, toi näitä tosi jännä, toi tanssiton dinosaurus jutun kanssa. Dino Smash. Kaikki noin saatiin kolikotkin. Kolikot on alkanut yllättäen vähän tulemaan. Yksi jäi. Yllättäen vähän tulemaan näissä kentissä. Ilmeisesti pelin takaa tulee pikkasen vaikeammaksi, että ei tule vedetty 300 kolikkoa per kenttä ja tämmöstä. Että tätä vähän haasteellisempaa saada se 100 kolikkoa täyteen. Näin. Mennään sitten etsimään Poochie Poopit tuolta 2,5 minuuttien. Ja Dino Smash-kenttään sopii kyllä erittäin hyvin Go-Go Yoshi-auto. Puku, se heiluttanut käsiäkin vielä! Mikä se on se Euroviisupiisi? Niin, tää on se puku nyt. Pitääks me... Eiku hetkinen, me ei nyt niinku... Tähän nyt haasteutuu jo oikein niinku kunnolla. Hetkinen nyt. Olemmeko me jumissa? Voiko tässä kentässä jäädä jumiin? Herran jestas. Okei! Poochie, minä näen sinut, sinä olet siellä pohjalla. Mun pitäisi vaan miettiä, miten me päästään sitten täältä ylös. Tää on niinku... Oikeesti niinku, että okei, mä pystyn vähän tolleen niinku sivusta tekemään myöskin kans groundpandit. Niinku, kyllä mä niinku ajattelin, että niinku pakko jotenkin sit päästä pois. Pystyks mä niinku esimerkiksi niinku... Pystyy toinen tekemään. No se vähän auttaa. Mä ajattelin, että onko pelin suunnittelut ollut vähän hätäisiä. Siellä Poochie on siellä rakosessa. Tuppas tänne. Kiitos, hei! Onko Poochie täällä päällä? Joo, siinähän se Poochie istuu söpösti saikaitten päällä. Se on kiva, että Poochie on saanut oman valtaistuimen täällä. Poochie on saikaiden valtios. Ja hienosti ehditään vielä yli puoli minuuttia nopeammin kuin tarkoitus olisi ollut. Kylläpä toi muuten toi hattu näyttää jännältä niinku tämmösen pahvipuvun kanssa. Musta tuntuu, että kaksi kenttää per jakso voi olla ihan hyvä tahtipalta tätä peliä eteenpäin, niin lopetellaan osa tähän. Tulkaa mukaan ensi kerralla, kun mennään tutkimaan, mikä ihme jättiin dinosaurusluuren tuossa on, kun mennään Skelesaurus Rex. Onpas muuten hauska, se on melkein kuin Tyrannosaurus Rex, mutta hauska. Nähdään ensi kerralla, siinä se on, moi moi!